avioliitto. Synnytti kaksi lasta, siskoni ja minut. Urheilevaan aloin tai 47 voimistelusalille menin ja sitten siitä 5 vuotta eteenpäin niin voisin pelaa jalkapalloa ja sitten jääkiekkoa ja kaikkea muutakin hiihtämistä ja tämmöistä urheilua tehnyt. Ja nimenomaan ensillä, missä tavallaan olen niin kuin lapsuuteni alkanut, niin on se paikka edelleenkin, mikä pitää minut TKT-läisenä niin kauan varmaan kuin elän. Eli ensillä on se paikka, mikä on minun ja varmaan TKT, se sydän, mikä pitää TKT:tä pystyssä.